Sitten kuningas Salomo kutsui luokseen Jerusalemin Israelin vanhimmat, kaikki heimojen ruhtinaat ja israelaisten sukujen päämiehet, jotta he toisivat Herran liitonarkun Sionista, Daavidin kaupungista. Niin kaikki Israelin miehet kokoontuivat kuningas Salomon luo juhlaan Eetamin kuussa, joka on 7. kuukausi. Kun kaikki Israelin vanhimmat olivat tulleet, papit nostivat liitonarkun. He veivät ylös temppeliin Herran liitonarkun ja ilmestysmajan sekä kaiken majassa olevan pyhän kaluston. Tämän toimittivat papit ja leeviläiset. Kuningas Salomo ja koko Israelin seurakunta, joka oli kokoontunut hänen luokseen, uhrasi hänen kanssaan liitonarkun edessä lampaita ja nautoja niin paljon, että niitä ei voitu lukea eikä laskea. Papit veivät Herran liitonarkun paikoilleen temppelin sisäkammioon, kaikkein pyhimpään, kerubien siipien alle. Kerubit levittivät siipensä sen paikan yli, missä arkku oli, ja peittivät ylhäältä päin arkkua ja sen kantotankoja. Kantotangot olivat niin pitkät, että niiden päät voitiin nähdä pyhäköstä aivan sisäkammion edestä, mutta ulos ne eivät näkyneet. Siellä ne ovat vielä tänäkin päivänä. Arkussa ei ollut muuta kuin ne 2 kivitaulua, jotka Mooses oli pannut sinne Horebilla, kun Herra teki liiton israelaisten kanssa heidän lähdettyään Egyptin maasta. Kaikki papit lähtivät pyhäköstä, pilvi täytti Herran temppelin, eivätkä he voineet pilven vuoksi toimittaa palvelustehtäviä, sillä Herran kirkkaus täytti Herran temppelin. Ja shokromenionosse plediotosto, karaninemosse plebriuana detosse. Rakkaat lapseni, minä iloitsen siitä, kun minun kansani palvelee minua. He kulkevat niissä askelissa, jotka minä olen ennalta heille säätänyt. Katso rakkaani, minä iloitsen siitä, kun te kuljette siinä tiessä, jonka minä olen teille valinnut, itse kullekin oman tiensä. Ja katso, kuuliaisuus on se hyvä uhri, johon minä olen hyvin tyytyväinen. Kulkekaa rakkaani kuuliaisuudessa, niin te täydätte lain. Se on rakkauden laki, kun te rakastatte minua ja minä annan teille tehtäviä, joissa te saatte rakastaa lähimmäistänne. Katso rakkaani, minä olen Jumala kaikkivaltias El Shaddai, joka puhun tämän astian kautta. Ja katsokaa rakkaani, minä iloitsen siitä, kun minun lapseni kulkevat minun edellä valmistetuissa teoissani. Älkää rakkaani peljätkö. Älkää peljätkö sitä hellettä, mihin te joudutte. Minä olen teidän kanssanne. Minä olen iankaikkinen ja ikuinen Jumala, eikä minua suurempaa ole. Minä olen Yeshua HaMashiach. Minä olen Jeesus Kristus. Minä olen se Herra, jonka te olette ottaneet vastaan. Katso, rakkaat lapseni, minä iloitsen teistä, kun te kuljette minun teitäni. Ja katsokaa, rakkaani, älkää yrittäkö tehdä omia ratkaisujanne, vaan odottakaa minua. Katso, ne, jotka minua odottavat, saavat uuden voiman. He juoksevat eivätkä uuvu, he vaeltavat eivätkä väsy. Ja minä täytän teidät voimalla korkeudesta. Katsokaa, rakkaani, teidän tulee tuntea se läheisyys, joka on Kristuksella Jeesuksella, isän kanssa, isä, poika, yhdessä. Ja minä olen teidän kanssanne maailman loppuun asti. Ja katso, rakkaani, ajat kovenevat. Ajat tulevat koventumaan huomattavasti. Ja katsokaa, rakkaani, tämä on lopun aikojen viimeisiä päiviä, kun te vietätte. Ja te olette sitä valittua sukua, joka on valittu näihin viimeisen ajan tehtäviin, viimeisten hetkien. Katsokaa, minun kelloni käy jo 12. Ja rakkaani, Yeshua HaMashiach, minä tulen takaisin, hyvin pian noutamaan omani. Ja katsokaa, rakkaani, nyt on viimeinen hetki kääntyä minun puoleeni. Pelastus tulee yksin minulta, Yeshua HaMashiachilta, Jeesukselta Kristukselta. Ja katsokaa, rakkaani, minä olen myös Jumala. Minä olen Herra, minä olen vapahtaja, minä olen ylipappi. Minä olen se profeetta, josta Mooses profetoi. Minä olen iankaikkinen isä, väkevä Jumala, ihmeellinen neuvonantaja. Kuningasten kuningas ja Herran Herra, rauhan ruhtinas. Ja minä annan teille rakkauden. Se rakkaus on vuodatettu teidän sydämiinne pyhän hengen kautta. Ja rakkaani, älkää peljätkö, älkää peljätkö. Katso rakkaani, täydellisessä rakkaudessa ei ole pelkoa. Kun te lähestytte minua, minä lähestyn teitä. Ja rakkaani, minä haluan teidän kulkevan niissä askelissa. On niin paljon ihmisiä, jotka ovat menossa kadotukseen. Ja katsokaa, rakkaani, minä iloitsen teistä, jotka kuljette niissä askelissa, jotka minä teille säädän. Katso, ei laissa, vaan hengessä. Henki täyttää lain. Kun te kuljette hengen johdossa,
Pyhän hengen johdossa. Silloin laki on täytetty. Te kuuntelette, mitä Pyhä Henki sanoo kuhunkin hetkeen. Ettekä yritä tehdä omia ratkaisujanne. Rakkaani, minä iloitsen teistä, jotka jo kuljettu Pyhässä Hengessä. Mutta rakkaani, ne pienet lapset, jotka eivät vielä ole oppineet kulkemaan Pyhässä Hengessä, auttakaa te heitä oppimaan tuntemaan minun henkeni ja kulkemaan siinä. Ja katsokaa, rakkaani, tutkikaa sanaa. Märehtikää, niin kuin lehmät märehtivät heinää. Märehtikää sitä sanaa, mietiskelkää jatkuvasti sanaa. Ja kulkekaa rukoille, eli tarkoittain kulkekaa minun yhteydessäni. Keskustelle mielessäni ja sydämessäni minun kanssani. Niin silloin minä neuvon ja ohjaan joka ikisen hetken teiltä. Katso ne, jotka kulkevat minun tahtoni mukaan, keskustellen ja ollen lähellä minua. Ne minä kuljetan avarille niityille. Ja katso, rakkaan, heille minä avaan sen tien, ja minä täytän kaikki heidän tarpeensa, jotka ovat kuuliaisesti käyneet koulunsa läpi ja oppivat kulkemaan minun tahtoni mukaan. Älkää peljätkö, lapseni, minä rakastan teitä. Pelastus on hyvin lähellä tulemista takaisin. Ja katsokaa, rakkaani, kun pelastus tulee takaisin, kun Jeshua tulee takaisin noutamaan omansa. Rakkaani, minä haluaisin, että on paljon lapsia, jotka nousevat hänen tykönsä. Ja katso, rakkaani, nyt on viimeinen aika. Ja älkää peljätkö. Minä vielä muistutan, älkää peljätkö. Amen.